Kuuluu. Terve ja tervetuloa kaikille TTY:n avoimen tieteen iltapäivään. Tutki, avaa ja näy hengessä. Mennään tämä iltapäivä. Täällä on eksperttejä paljon paikalla. Käyttäkää tilaisuus hyödyksenne ja kyselkää kaikkeen tiedon nälkään vastaukset. Mä oon Juntusen Sanna TTY:n kirjastosta, tietoasiantuntija ja avoimen tieteen lähettiläs. Kaisalla, mun kollegalla tässä, niin on toi osanottajalista. Raapustakaa siihen nimenne. Ei haittaa, jos ette ole ilmoittautunut etukäteen. Lisätkää sinne perään nimenne. Aloitetaan CSC:n palveluilla. Kainuulaisen Anssi, ole hyvä. Joo, ja sen verran mä vielä tähdennän, että kysytään kysymykset sitten esityksen lopuksi. Käytetään tätä mikrofonia yleisökysymyksille. Okei, hyvää iltapäivää kaikille. Kuuluuko sä? Nyökytelkää. Ei varmaan kuulu. Pitäisi olla päällä. Kuuluuko nyt taakse? Hyvä. Okei, Kainuulais-Anssi CSC:ltä. Ja mä toimin semmoisessa ryhmässä, joka työskentelee tämän avoin tiede- ja tutkimushankkeen piirissä. Ja olen tullut teille puhumaan avoimen tieteen palveluista noin niin kuin yleisemminkin. Eli miksi tämmöisiä palveluita tarvitaan ja mihin tarkoituksiin niitä tarjotaan. Ja sitten tässä on muutamia esimerkkejä, mitä meillä ja muualla on kehitelty. Ja palveluita on hyvä olla sen takia, että ne tukee tämmöistä hyvää aineiston hallintaa. Eli kun te kuvailette omat tutkimusaineistonne ja julkaisette ne, niille löytyy tunnisteet, niihin on helppo viitata, niitä voi jakaa muualle. Ja tutkijoina niin teidän oma datanne pysyy varmemmin säilössä. On epätodennäköisempää, että niitä kukaan väärinkäyttää. Sitten ne on niin jäsennetty, että pystytte niin myöhemminkin palaamaan niihin. Ne on jotenkin organisoidut selkeämmin. Ja niihin pystyy viittaamaan paljon jäsennellymmin hyödyntää muidenkin ihmisten suuntaan. Te pystytte hallinnoimaan sitä, että ketkä sitä aineistoa pääsee käyttämään te itse, teidän tutkimusryhmänne, kumppaninne muissa korkeakouluissa tai muissa tutkimusyksiköissä. Ja mahdollisesti myös kansainvälisesti teille tuntemattomatkin ihmiset pääsee sinne, jos ne ei haluatte. Ja sitten kun te vaihdatte organisaatiota mahdollisesti johonkin toisaalle, niin te edelleen pääsette käsiksi siihen omaan aineistoon, eikä se jää sinne edellisen yliopiston Joni Kovalevin nurkalle. Samalla kun teillä on tämmöinen niin kuin hallittu lähestymistapa siihen tutkimusdataan, niin tulee myös huolehdittua siitä, että se työ, mitä te teette sillä datalla, niin se tulee myös dokumentoitua selvemmin, niin löytyy se, niin kuin se punainen lanka koko sen elinkaaren ajan. Ja sitten se on myös löytyy muiden ihmisten, muut ihmiset löytää sen paljon helpommin verkosta. Se lisää teidän oman tutkimuksen työn näkyvyyttä. Ja se on tietysti myös meriitti siinä, missä myös julkaisutkin, niin se tutkimusaineisto, tutkimusdata. Tutkimusorganisaatio hyötyy siinä mielessä, että nämä palvelut on helpompi ottaa käyttöön, kun ne on tämmöisiä niin kuin yleisiä palveluita. Ei tarvitse rakentaa itse semmoista joka ainoaseen organisaatioon. Ja se näkyy samalla lailla meriittinä kuin julkaisutkin, niin myös sille organisaatiolle, ei pelkästään sille yksittäiselle tutkijalle. Aineistojen säilyvyyden riski koskee myos niin kuin organisaatiota. Organisaatiolla on isommat huolet, että siinä on niin kuin aika monen muunkin ihmisen niin kuin tutkimusaineistot. Niin kyseessä. Tutkimuksen rahoittajille nykyään rupeaa vaatimaan sitä, että aineiston hallinnoista on suunnitelma olemassa, että niitä ei voi vaan jättää sinne yksittäisen tutkijan hoituville, tai ainakin se on jotenkin selitetty, että miksi näin menetellään. Keskitetyt palvelut, ne on helpompi ylläpitää kustannusmielessä, niihin on niin kuin asiakastuki samanlaista joka paikassa. Ja se nostaa tietysti se yliopiston profiilia myöskin, että tutkimusdataa hallinnoidaan suunnitelmallisesti. Ja sitten ne organisaatiot, jotka osallistuu tähän yleiseen niin kuin kansalliseen tai kansainväliseenkin tietyssä mielessä niin infrastruktuurin kehitykseen, niin sehän on niin kuin iso meritti myös sille yliopistolle ja pystyy tekemään niistä palveluista semmoisia, että ne palvelee varmasti myös omaa organisaatiota. Ja teillähän tämä nyt on periaatteessa pitäisi olla jo tuttu asia, että tämmöisiä löytyy teidän omilta verkkosivuilta, missä asia on kuvattu.
Sieltä löytyy näitä, muutamia näitä palveluitakin, joita mä tässä tulen myöhemmin esittelemään. Ja avoin tiede hankkeen sivulta voitte tutustua näihin palveluihin tarkemmin tuosta osoitteesta. Ja näitä palveluita on siis hankkeessa sellaisia, että ne tukee eri vaiheita tutkimusprosessia ja tätä avoimuuden eri asteita. Että tämä avoin tiede ei tarkoita sitä, että kaikki pitäisi vaan niin kuin heittää julkisesti näkyville internettiin, vaan ideana on se, että se koko prosessi mahdollistaa sen erilaisen näkyvyyden, että on aineistoja, joihin ei voi ikinä päästä kuin vain tiettyjä ihmisiä. Siellä voi olla sensitiivistä dataa, joka koskee vaikka jotain lääketieteellistä tietoa ihmisistä ja niin edelleen. Ja sitten on aineistoja, jotka on erittäin hyvä, että sen pystyykin jakamaan myös niin kuin täysin avoimesti muiden käyttöön. Siinä on monta eri vaihtoehtoa välillä. On olemassa yleisiä palveluita, jotka siis palvelee ihan kaikkia tieteenaloja ja tutkijoita. Ja sitten on tämmöisiä tieteen alakohtaisia arkistoja, niillä on tiettyjä tieteellistä roolia tai historiallista roolia tai sitten muuten sellaista spesifiin tarkoitukseen suunnattu se palvelu itsessään. Kaikki nämä palvelut tarjoaa opetus- ja kulttuuriministeriö, niitä sitten tarjoaa useampi taho, että vaikka minä olen CSC:ltä, niin täällä on paljon palveluita, joita tuottaa moni muukin organisaatio Suomessa, tietoarkistosta lähtien ja niin edelleen. Nämä on periaatteessa maksuttomia loppukäyttäjille nämä kaikki palvelut, mitä dataa löytyy tuolta ja mitä toiminnallisuuksia niihin pääsee käsiksi. Niitä kehitetään edelleen jatkuvasti ja uusia palveluita pilotoidaan tässä avoin tiede- ja tutkimushankkeessa. Ja tässä on tämmöinen pikainen näkymä, että mitä kaikkea löytyy. Tuossa keskellä on tämä tutkimusprosessi, elinkaari, vaan miten sitä voisi ajatella. Tutkimuksen valmistelusta, toteutukseen, tuotosten tuottamiseen, julkaisuun, tulosten arvottamiseen ja sitten niin kuin jatkohyödyntämiseen seuraavalla kierroksella. Ja mä itse ajattelin puhua lähinnä näistä viidestä palvelusta, jotka tässä nyt näkyy. Elikkä meillä on, otetaan nyt vaikka nämä kolme ensimmäiseksi, niin tämä IDA-palvelu on semmoinen, millä me voidaan tallentaa tutkimusdata turvallisesti. Sitten tämä ETSIN-palvelu on se, missä me voidaan kuvailla nämä tutkimusdata, eli se on niin kuin metadataa, mitä se sisältää, millaisia tietoja, missä muodossa, miten siihen on mahdollisuus päästä käsiksi. Ja sitä voi sitten jakaa ETSIMen kautta eri tavoilla, että, tai siellä voi kuvailla, että millä tavalla haluan jakaa tätä dataa. Ja avaa sitten enemmän semmoinen pääosin avoimelle datalle, että siellä sitten taas toisaalta ei pelkästään niin kuin tarjota ladattavaksi aineistoja, vaan siellä on myös erilaisia sovelluksia, joihin siinä pääsyy tutustumaan ja sieltä voi niin kuin valita eri tyylisiä niin kuin osadatoja, ettei tarvitse kaikkea kerralla hakea. Ja tämä eriasteisen avoimuuden tuki on sellainen tärkeä pointti huomata, että aineisto voi olla hyvinkin suljettua, jos se on sensitiivistä, niin kuin mainitsin, tai sitten se voi olla hyvin avointa. Ja tämä koskee myös niin kuin, ei pelkästään sitä dataa itsensä, vaan myös niitä kuvailuja. Että ETSIMessä on pyritty siihen, että ne kaikki kuvailuaineistot on avoimia, niitä voi kuka tahansa hyödyntää. Ja sitten IDAn kautta pystytään pitämään datasetteja hyvinkin niin kuin tallessa. Ja avaa taas niin kuin, avaa sitä dataa pääasiassa. Ensinnäkin ajattelin puhua tästä IDA-palvelusta. Se on ehkä sellainen looginen lähtömistä kohta, että pistetään ensiksi ne olemassa olevat datat jonnekin talteen. Mitä hyötyä tästä on, niin KKM tarjoaa kaikille korkeakoululle ja sitten erikseen vielä akatemian rahoittamille tutkijoille niin tietynlaista tallennuskapasiteettia. Ja se idea on se, että se on tutkimusdata on niin kuin turvallisesti säilytetty heti sitä projektin alusta saakka. Ei tarvitse jälkikäteen miettiä, että mihin mä tämän nyt laitan, vaan se olisi niin kuin alusta asti siellä jo. Aineiston omistaja on se, joka päättää, että kuinka avointa se on, miten, millaisia erilaisia käyttöpolitiikkoja siihen, pitääkö hakea lupaa erikseen vai onko joku tietty lisenssi, mikä määrittelee ne reunaehdot. Ja tämä toimii silleen projektiperustaisesti, että ei ole tarkoituksena, että jokainen tutkija hakee itselleen tilaa, vaan kun teillä on projekti, niin sitten sille voi hakea käyttövaltuutuksia tuolta IDAsta. Se, mikä tässä on vielä hyötynä, että kun teillä on aineistot IDAssa, niin sitten jossain vaiheessa, kun tulee tämmöistä niin kuin tutkimusdatan niin kuin pitkäaikaissäilytystä, puhutaan niin kuin kymmenistä, ellei sadoistakin vuosista, niin tämä on semmoinen niin kuin ensimmäisiä kohteita, mistä sinne ruvetaan valikoimaan dataa. Että jos haluatte varmistaa, että teidän tutkimusaineistonne pysyy tallessa jälkipolville, niin tässä on hyvä lähtökohta. IDA näyttää täältä. Siihen on periaatteessa niin kuin kolme erilaista lähestymistapaa. Ensimmäisenä tässä on esimerkkinä selainkäyttö tutkijan käyttöliittymästä CSC
palvelusta pääsee käsiksi. Tämä on hyvin tutun näköinen, että siellä on kansioita, sieltä voi ladata niitä tiedostoja, sinne voi uploadata tiedostonsa ja sitten täällä pystyy muokkaamaan niitä metatietoja, eli näitä kuvailevia tietoja siitä aineistosta. Sitten se voi myös niin kuin mäpätä verkkolevyksi, jolloin se on niin kuin tiettyyn tarkoituksiin hyvin luonnollista ja tuttua käyttää. Ja sitten jos on tottunut käyttämään komentoriviä, varsinkin tämmöiset niin kuin laskennallinen tiede käyttää paljon tätä komentorivilähestymistapaa niiden tiedostojen hallintaan. Ja se, miten te pystytte IIDA-aineistoja hakemaan, niin pitää olla projekti siellä IIDAssa. Ja se ihminen, joka sitä projektia niin kuin hakee, niin se on hyvä olla tämmöinen niin kuin hallinnollinen henkilö siinä mielessä, että hänellä on valtuutus tehdä näitä päätöksiä sen suhteen. Mutta toisaalta ei myöskään semmoinen rehtori, että hänellä pitäisi olla myös aikaa siihen touhuun. Eikä jos joku vaikka tulee myöhemmin hakemaan käyttölupaa teidän aineistolle, niin tämä on se henkilö, joka sitten niin kuin periaatteessa antaa sen valtuutuksen siihen, jos on se tapa, jolla sitä niin kuin jaetaan sitä aineistoa. No sitten kun teillä on se projekti siellä ja käyttäjiä, niin teidän pitää tehdä tuonne hakemusverkossa. Eli tuossa web-osoitteen takaa löytyy ne tarkemmat ohjeet. Ja loppujen lopuksi se on TTY:n yhteyshenkilö, löytyy tuolta alta, joka käsittelee nämä hakemukset. Eli korkeakoululle ja tekniselle yliopistolle on varattu tuon verran kokonaistallennustilaa, mikä on aika suuri määrä, mutta se menee sitten tämän yhteyshenkilön kautta. Ja toi niin kun, tätä ei kannata sen takia pelätä, että löytyykö sieltä nyt varmasti tilaa. Että aika suuri osa tutkimusdataa on kuitenkin tekstitiedostoja, Excel-tyylistä taulukkokamaa tai muuta tämmöistä, mikä ei oikeasti vie ihan hirveästi teratavuja levyltä, että sieltä vaan hakemaan tilaa. Ja jos olette akatemian rahoituksella toimivia hankkeita, niin sitten teillä on jo joka tapauksessa taattu tuo 2 teratavua, että hyödyntäkää sitä. Seuraavana tässä askeleena, kun data on nyt tallessa, niin sitten varmaan on hyvä kuvailla se data Etsin-palvelun kautta. Eli mitä iloa tästä palvelusta on se, että nämä aineistot löytyy samasta paikkaa keskitetysti riippumatta siitä, mihin te olette sen varsinaisen datan tallentanut. Ja siihen on sellainen pysyvä tunniste, johon teidän on helppo viitata julkaisuissa omilla web-sivuillanne ihan CV:ssä, ihan missä vaan haluatte. Ja sitten kun se on kuvattu tälleen kattavalla tavalla, niin sitä on helpompi hyödyntää, se löytyy myös helpommin. On tutkijoita, jotka etsii tiettyjä piirteitä, vaikka se olisi välttämättä heidän omaa niin kuin tieteen alansa. Niin kun se on kuvattu tietyllä tavalla, niin sitten se saattaa myös löytyä uusiin käyttötarkoituksiin tämä aineisto. Ja lisääntynyt näkyvyys keskitetyn palvelun kautta, niin se on tietysti merittiä tutkijoille. Et kun se data on etsimessä, niin se löytyy todennäköisesti Googlellakin aika helposti. Ja niin kuin tuossa mainittiin, niin täällä on myös tämmöisiä mahdollisuuksia hallita sitä jakamista. Eli jos te haluatte, te voitte laittaa sinne yksinkertaisen lisenssiin, että kuka tahansa saa käyttää sitä. Voitte myös tehdä sitä semmoinen hakuprosessi, niin kuin IIDAn kohdalla kuvailtiin, että teille tulee henkilökohtaisesti tai siihen projektihallinnolle tulee aina se pyyntö, että saisinko ottaa tämän käyttöön ja voitte keskustella sitten vaikka, jos on niin kuin oikein hallittu, että saisinko päästä sitten teidän projektiin mukaan, jos haluatte käyttää meidän datan ja kaikkia tämmöisiä vaihtoehtoja löytyy. Ja se, mikä tässä on myös hyvä, on se, että tämä yhtenäistää myös näitä lisenssi- ja käyttöoikeuskäytäntöjä, että teidän ei tarvitse päästä ne keksiä, niin kuin, että no miten mä nyt kuvailisin käyttöehdot, vaan valitsette sen sopivan lisenssin ja ne alkaa olla niin kuin kansainvälisesti suht tunnettuja jo, niin sitten se niin kuin voitte myös toisaalta tuudittautua siinä mielessä turvalliseen olotilaan, että jos on hyvin valittu lisenssi, niin sen on todennäköisesti joku muukin testannut käytössä, että tämä toimii. Etsin näyttää täältä. Yksinkertainen haku. Siellä on tällä hetkellä melkein 10 000 aineistoa jo haettavissa. Kirjoitettu tuohon hakukenttään ja katsotte, mitä löytyy. Sieltä voi katsoa oman organisaation kohdalta tai muiden organisaatioiden kohdalta, että mitä löytyy. Tampereella löytyy hakusanalla niin melkein 400 aineistoa. Hakutulokset on tämmöisiä yksinkertaisia, niistä löytyy sitten tarkemmat tiedot. Mä en nyt tässä rupea käymään näitä läpi. Tämä näyttää nyt sitä, miltä se näyttää siinä vaiheessa, kun te kuvailette omaa aineistoa. Siinä on 5 välillä edellistä erinäköisiä asioita. Lähtiähän, niin kuin, että pitäisi keksiä hyvä otsikko, että mitä tämä aineisto on. Vapaampia kuvauksia. Sitten sinne kirjataan kaikkia toimijoita, eli kuka tämän datan tuottanut, kuka sitä on niin kuin editoinut, onko sitä jälleen käytetty myöhemmin. Tuo saatavuusasia, eli kellä siihen on oikeus päästä, millä tavoin.
Ja sitten täällä on tietysti tunnisteita, eli miten voi siihen viitata ja siihen dataan ja niin edelleen. Sitten jos teillä on sellaista aineistoa, jonka te haluatte ihan varmasti avoimesti avata ja se olisi hyötyisi semmoitteesta, niin kuin, että sille voitaisiin tehdä jopa oma sovellus, että sitä pystyisi niin kuin valikoimaan osa-alueita ja ehkä visualisoimaan jotain, jakaa sitä jonkinnäköisen ohjelmaisen rajapinnan kautta, niin Ava on siihen hyvä palvelu. Elikkä tämä ei ole pelkkä säilytyspalvelu sinällään, että tässä on niin äsken kuvattut ominaisuudet on mahdollista. Siellä on muutamia esimerkkipalveluita, mä näytän kohta, miltä ne voisi näyttää. Me hyödynnetään avointa lähdekoodia, eli niitä voisi joku muu hyödyntää muuhemmin niitä sovelluksia. Te voitte itse hyödyntää tänne jo tehtyjä sovelluksia siinä mielessä, että ne on helpompi rakentaa olemassa olevan pohjalta kuin tyhjältä pöydältä. Ja näitä työkaluja sitten kun kehitetään yhdessä, niin meillä on ollut vastaavanlaisia ongelmia todennäköisesti aikaisemminkin, että hyödynnetään sitä kansallisella tasolla voisi sanoa niin kuin yhdessä mietittyjä ratkaisuja tämän niin kuin tutkimusdatan jakamiseen ja avoimeen niin kuin ymmärryksen kehittämiseen. Tuossa on muutamia esimerkkejä, millaisia aineistoja sieltä löytyy. Eli siellä on karttapohjaisia erilaisia aineistoja, eläinten suojeluun liittyviä muutamia aineistoja, ilmastodataa. Sitten niitä voi hakea erilaisilla hakusanoilla, vapaa-haulla. Tässä on esimerkki ilmastodatasta. Vasemmassa reunassa näkyy, nyt en osaa painaa lasernappia, niin hurja määrä erilaisia tämmöisiä osa-alueita, mitä sieltä datasta löytyy. Se on tosi moniulotteista. Te voitte itse sitten, niin kuin, tai käyttäjä voi tässä sitten niin kuin valikoida, mitkä osa-alueet häntä kiinnostaa, mahdollisesti mitkä sääasemat, miltä korkeudelta edittyä kosteus, lämpötilatietoja ja niin edelleen, mikä aikaväli, käytetäänkö jotain tämmöistä keskiarvolaskentaa ja niin edelleen. Ja sitten sitä voi niinku interaktiivisesti katsella, miltä se nyt näyttää, ja sitten siltä pohjalta, okei, tämä on hyvä, tämän mä haluan, ja sitten ladata sen. Ei tarvitse koko sitä aineistoa, mikä sitten voi olla suurempi massa. Jo. Ja tässä on myös se, että käyttäjän ei tarvitse niinku itsellä ladata jotain hirveätä teratavumäärää tietokanta-aineistoa ja miettiä, että miten tätä voisi hyödyntää. Et sen kun vaan ottaa tämän interaktiivisen työkalun ja katsoo, että okei, tältä tämä näyttää, täällä on mielenkiintoisia pointteja, minäpäs lataan sitten sen aineiston. Tuossa on kirjojen levinneisyydestä Suomessa vuoteen 1850. Eli ne ei ole pelkästään niin kuin tämmöistä niin kuin matemaattis-luonnontieteellisiä aineistoja, että mikä tahansa tieteenhara käy meille. Sitten palatakseni siihen vähän niin kuin tutkimusprosessin alkupäähän, eli tämä datanhallintasuunnitelmat, niin on tämmöinen datanhallintasuunnitelmien työkalu. Se on Suomessa tutkimusorganisaatioille yhteinen verkkopohjainen palvelu, jolla näitä datanhallintasuunnitelmia voi laatia. Tämä on käyttäjälähtöisesti kehitetty ja se on nimenomaan tutkijoille suunnattu palvelu ja perustuu brittiläiseen avoimen lähdekoodin tuotteeseen. Projektin kehitystä voitte käydä katsomassa tuolla Wikissä, mutta se mitä tämä palvelu niin kuin tekee, niin täällä on tarkoitus luoda näitä suunnitelmia, joita nykyään rahoittajatkin rupeaa jo muistaakseni syksystä eteenpäin vaatimaan tai suosimaan. Mukana tällä hetkellä näkyvissä Tekesi Akatemia EU. Ja jos mietitään, miten tässä edetään, niin valitaan kotiorganisaatio. Sieltä löytyy kotiorganisaation omat ohjeet, miten dataa hallitaan teidän organisaatiossa. Sitten sitä voi tarkentaa rahoittajan ohjeistuksiin, eri rahoittajilla voi erilaiset ohjeistukset. Ja se, mitä tässä niin kuin pääsisi kysytään, että miten kerätään dataa, miten se dokumentoidaan, millainen laatumääritelmä sille datalle on, miten se tallennetaan, huolehditaan varmuuskopioista, ettei se ole yhdellä levyllä, joka poksahtaa. Onko siellä jotain tämmöisiä eettisiä tai laillisia reunaehtoja, miten niistä on huolehdittu teidän datan kohdalla tai tämän tutkimushankkeen datan hallinnan kohdalla. Ja miten aiotte jakaa sitä dataa ja sitten niin kuin pitkällä aikaa tähtää meillä niin kuin tallettaa sen. Että onko tästä datasta hyötyä 100 vuoden päästä ihmisille ja miten siitä on varmistettu, että se sitten onnistuu. Sitten näiden palvelun lisäksi niin meillä on myös tämmöinen avoimen tieteen käsikirja, josta löytyy niin kuin hyvin yleisellä tasolla ja sitten spesifiikin ohjeja erilaisiin näihin avoimuuden piirteisiin. Tämä on ihan mukavaa lukemistoa siinä mielessä, että täältä löytyy nämä kaikki
palveluita koskevat periaatteet taustalta, miten julkaistaan avoimesti, miten hallitaan tutkimusaineistoa avoimesti. Siellä kerrotaan lisensseistä, etiikasta ja niin edelleen. Ja mä en ihan sata varma tällä hetkellä ole, että mikä toi kehitysprosessi on, mutta tänne voi myös käsittääkseni mennä antaa omia kommenttejaan. Että jos teitä avoin tiede periaatteena kiinnostaa tai teillä on itsellä jotain tämmöisiä niin kuin kysymyksiä, mikä tuntuisi hankalalta niin kuin näissä nykyisissä ohjeistuksissa, niin tuonne kannattaa mennä lukemaan ja kommentoimaan. Että se on niin kuitenkin yhteinen hyvä, mikä sinne samalla kehittyy. Tuossa on näitä pragmaattisia muistilistoja, että näitä voisi niin kuin pohtia omalla kohdalla, miten ne sujuu. Tai miten itse ratkaisitte nämä, varmistutte kunkin asian niin kuin sujumisesta. ATT-hankkeessa on kehitteillä muitakin palveluita, joita mä en tässä nyt rupea kauheasti kuvaamaan. Meillä on viitearkkitehtuuri, jolla niin kuin hallinnoidaan sitä, että miten näitä palveluita kehitetään, millaisessa yhteistyössä, miten niistä pidetään huolta sitten niin kuin pitkällä tähtäimellä, miten me siirrytään palveluista toiseen jne. Miten kussakin organisaatiossa nämä asiat kannattaisi hoitaa. Meillä on tietopankkeja tutkimusinfrastruktuureista, millaisia ne on, millaisia palveluita ne tarjoaa tutkijoille. Erilaisia osaajakoulutuksia, joita sitten niin kuin organisaatiot voi niin kuin edelleen hyödyntää. Jos teillä on paloa siihen, niin voitte varmasti jakaa täällä koulutuksessa oppimaan ne asioita niin kuin muille kollegoille. Tietokäyttöön projekteja. Sitten on muita tämmöisiä kehitysprojekteja, mitkä on vähän varhaisemmassa vaiheessa. Tuohon pitkäaikaissaatavuuden palveluun viittasinkin, että siellä on tarkoitus miettiä sitä, että miten tutkimusaineistoja säilytetään kymmeniä tai satoja vuosia. ATTX on semmoinen suunnitelma, missä niin kuin mietitään tiedon siirto organisaatioiden välillä tutkimustietojärjestelmästä toiseen. Metadata-editoris-ideana on se, että me pystytään niin kuin hallinnoimaan eri järjestelmien tietomalleja siitä, että miten nämä järjestelmät voisivat jutella keskenään, miten kuvata oman datansa. Sitten organisaatioilla on tietysti omia ja organisaatioiden kesken jaettuja julkaisuja ja rinnakkaistallennuspalveluita, mitkä on myös tärkeä osa tätä kaavointimien tieteen toimintaa. Et jos meillä on esimerkiksi se Etsin-palvelu, missä te kuvaatte datanne, niin on ihan mahdollista, että julkaisette sen siellä omassa palvelussanne, oman organisaation palvelussa, tai jos teillä on julkaisuja, joille ensisijainen julkaisupaikka on jossain maksullisessa lehdessä, niin sitten on näitä rinnakkaistallennusvaihtoehtoja, josta sen saa helpommin niin kuin muiden ihmisten käyttöön. Ja mikä tuossa tuorein juttu tuossa alimpana, niin maanantaina julkaistiin kustantajahintatietoja, jos sitä kiinnostaa, mitä Suomessa korkeakoulujen yliopistot maksaa tutkimusjulkaisuista eri julkaisijoille, niin käykää tutustumassa. Aika alkaakin olla käytetty. Onko teillä kysymyksiä, kommentteja? Tämmöisiä lehdyköitä löytyy kirjastosta, sieltä voi käydä tutustumassa myöhemmin palveluun. Kiitos. Haluaisin kysyä tämän IDEA ja AVAN yhteistyö, jos siellä data on jo IDAssa, on se sitten yksinkertaisempi sieltä se eteenpäin sitten AVAN työkalun? AVAN jo ensisijaisesti datan tallennuspaikka. Ja sen idea on se, että kun meillä on joku datasetti ja me halutaan sitä niin kuin tuoda jotenkin niin kuin syvemmin esille, että miltä se näyttää, tai mahdollista, että siihen eri osiin dataa pääsee just niin kuin ohjelman sen rajapinnan kautta käsiksi, niin se on enemmän siihen suunniteltu. Et jos haluaa nopeasti vaan niin kuin datansa talteen, niin kannattaa sitten käyttää mieluummin IDA, että sinne voi perustaa projektin, pistää sen datan talteen ja sitten ehkä myöhemmin miettiä, että miten tätä voisi jatkohyödyntää, miten sitä voi jakaa. Et siinä vaiheessa, jos haluatte käyttää avata, niin teillä pitäisi olla aika selkeä näkymä siitä, että miten se avataan. Haluatko sä täydentää? Eli IDAsta ei voisi sieltä suoraan avantaa. Se menee takaisin omasta kovalevyltä ensin. Siis IDAssa data on tallessa monena kopiona. Siitä on, niin kuin siinä mielessä pidetään hyvin huolta. Et se ei ole niin kuin teidän kotiorganisaatiossa, vaan keskityssä tallennuspaikassa. Ja siellä voi määritellä, että miten sitä jaetaan. Ja sitten jos sen haluaa niin kuin suurempaan tietoisuuteen, niin sitten nopein tapa on laittaa etsimeen kuvailla oma datansa.
ja sitten mahdollisesti linkata sinne IDAssa olevaan aineistoon, jolloin se löytää muutkin ihmiset. Stina näyttää siltä, että haluat korjata. Joo, mä oon Westmanin Stina, Anssin kollega ja vastaan siitä IDA-palvelusta, niin vielä tarkentaisin sen verran, että jos IDAan on tallennettu tiedostoja, niin ne voi avaan kautta jakaa ihan suoraan niin kuin tiedostojakeluna, ja sen voi siis mahdollistaa suoraan sieltä IDAn päästä, et ei tarvitse mennä avaahan tekemään yhtään mitään. Et niihin muodostuu latauslinkki, tietyn muotoinen URL-osoite, joka tiedetään etukäteen siellä IDAn päässä, ja ne on avaasta ladattavissa. Mutta jos sen perustiedostolatauksen jälkeen haluaa sen tyyppisiä niin kuin visualisointimahdollisuuksia tai datarajausmahdollisuuksia, kun Anssi näytti, niin silloin hyvä ensimmäinen steppi on se, että ne datat on tallessa siellä IDAssa, jolloin mekin jo nähdään, mitä ne on, ja teidän luvalla voidaan katsoa, että minkälaisella tavalla niitä kannattaisi sitten jatko hyödyntää siellä avaan puolella mahdollisesti. Että se on hyvä eka steppi joka tapauksessa. Kiitos. Joo, eli tuossa tiedonhallintasuunnitelman tekotyökalusta, eikö siellä ollut semmoinen? Joo. Niin mitä se niin kuin käytännössä tekee, että se niin kuin avustaa instituutin mukaisen tiedonhallintasuunnitelman teossa, niin miten sitä hyödynnetään? Että jos nyt ajatellaan, että mä tein esimerkiksi hakemuksen akatemiaan, niin siellähän on tämä tiedonhallintasuunnitelma-osio, niin voiko sen jatkossa korvata ihan sillä tavalla, että vaan viittaa tähän avoin tiedesysteemiin, vai tuleeko sieltä joku tekstitemplate, jonka sä sitten kopipasteat sinne omaan hakemukseen? Vai mikä tämä niin kuin konkreettinen käyttö tälle työkalulle sitten on? Tällä hetkellä se on semmoinen, että se auttaa sinua kuvailemaan sen, ja sitten sä saat sieltä semmoinen niin kuin dokumentin, jonka voi sitten laittaa siihen akatemian hakuun. Että sitä ei ole siis niin syvälle integroitu vielä akatemian järjestelmiin, että se tieto siirtyisi suoraan sieltä. Joo. Entäs sitten Jörgille oikeastaan tämä kysymys, että onko TTY:llä sitten edelleen joku sapluuna teksti, mikä niin kuin TTY suosittelee, vai suositteleeko TTY jatkossa tämän työkalun käyttöä hakemuksen tiedonhallintasuunnitelman teossa? Minä voin vastata, koska minä olen se aineistohallintatyökalun yhteyshenkilö täällä TTY:llä. Eli se meidän aineistohallintasuunnitelmatyökalu on nimeltänsä Tuuli, tai koko Suomessa se on tietenkin siis sama Tuuli. Ja sitten se, mistä syystä se on hyvä, niin siellä on ne rahoittajien vaatimusten mukaiset pohjat. Eli jos täyttää sen hakemuksen tai sen aineistohallintasuunnitelman tuolla Tuulissa, niin silloin tulee vastanneeksi niihin oikeisiin kysymyksiin. Se ei ole TTY-linjan mukainen, se on sen rahoittajan linjan mukainen. Mutta mulla ja Kaisalla on se illan viimeinen tai iltapäivän viimeinen vuoro, niin siellä vähän lisää tulee siitä Tuulistakin juttua. Joo, eli hieno asia on, että itse asiassa kiesto saa nyt tehdä myös lisät resursseja. Varmasti sitten tulevaisuudessa pystyy sitten myös tukea sen enemmän kuin nykytilanne. Ja sitten siellä TMP-tuuli jatkokehitystöitä on nimenomaan avata sille myös horisontin ja ottaa sitten myös huomioon, että voisi olla konsortio. Tällä hetkellä se on vain yhden organisaation, eli monosite-työkalu. Kyllä. Olisiko vielä kysyttävää? Tuossa Anssin esityksen lopussa näkyikin näitä esitteitä. Niitä on täällä tuolla pöydän kulmalla jaossa. Tässä on edessä kas muutama. Ottakaa mukaan ne, kun sitten jossakin vaiheessa poistutte. Anna-Leenan vuoro olisi sitten seuraavaksi. Mutta vaikka siellä minä olen.
kuuluuko nytten vai pitäisikö laittaa? Jo hyvä. Eli mä tulin teille kertomaan tietoarkistosta ja miten tietoarkisto palvelee tutkijoita. Mun nimeni on Anna-Leena Okulov ja mä oon ollut, mun pohjakoulutus on tilastotieteilijä ja mä oon ollut lääketieteen ja terveystieteiden tutkimusryhmissä koko työuraani ennen kuin sitten siirryin tietoarkistoon noin 1,5 vuotta sitten. Että tässä tietoarkiston työskentelyssä on hyvin lähellä itsellä tietenkin se, että tutkijoille on asiat hyvin. Tästä puhuttiinkin jo näistä taustoista, että rahoittajat vaatii avoimuutta, tutkimusaineistojen avoimuutta. Ja mitä monesti tänä päivänä ensimmäisenä voi törpätä tähän tutkimusaineistojen avoimuusvaatimuksiin, on siinä vaiheessa, kun on julkaisemassa artikkelia, niin lehdestä tulee aika monelle, varsinkin terveystieteiden puolella on käynyt niin, että lehdestä tuleekin vaatimus, että aineisto on avattava ennen kuin sen saa julkaistua. Jotkut lehdet joustaa siinä, jotkut toiset ei. Tutkimusaineistoja tällä hetkellä jatkokäytetään hyvin vaihtelevasti. Toisilla aloilla se on ihan arkipäivää, toisilla se on todella outoa ja siihen ei ole vielä välttämättä törmännyt ollenkaan. Mutta se on yleistyvä trendi ja yhä useampi törmää siihen. Ja tähän tietenkin sitten kaikki korkeakoulut, yliopistot, tutkimuslaitokset on vastannut ja julkaissut datapolitiikkojaan. Pitkään oli se myös se tilanne, että tutkijoilta vaadittiin avaamista ja yliopistolla, tutkimuslaitoksella ei välttämättä ollut minkäännäköistä kantaa asiaan. Tai saattoi olla hyvin jyrkkä kanta, että ei avata. Ja mitä on sitten tullut uutena tässä, niin tietenkin kielipankkia me tietoarkistossa ollaan puhuttu ja neuvottu aineistojen avaamisessa avoimista tutkimusdatoista, mutta uutena tullut, että kirjastoväkeä paljon koulutetaan sitten tähän auttamaan. Tietoarkistosta itsestään. Tietoarkisto perustettiin 1999 alun perin yhteiskuntatieteelliseksi tietoarkistoksi. Yhteiskuntatieteissä on vahva perinne tämmöiselle arkistointitoiminnalle. SESTA, Euroopan yhteiskuntatieteellisten tietoarkistojen konsortio, on perustettu jo 70-luvulla. Mutta pelkästään se ei ole tietenkään enää yhteiskuntatieteellinen. Tietoarkistossa on ihan virallisesti niin kuin palveluita laajennetaan terveys- ja lääketieteisiin ja humanistisille aloille, eikä myöskään rajoituta pelkästään niihin. Ja samoin muut SESTAn jäsenet, etenkin Pohjoismaat, on, taitaa olla, että kaikki muut Pohjoismaat onkin saanut jo ihan virallisen aseman tämmöisenä kansallisena arkistona, ei pelkästään yhteiskuntatieteellisenä. Ja tähän liittyen, kun puhuin näistä, että miten toisilla aloilla se avoimuus on arkipäivä ja toisella se on ihan uutta, niin kun tietoarkisto lähti laajenemaan ja nimenomaan valittiin terveystieteet ja humanistit, niin totta kai terveystieteilijät ja lääketieteilijät nyt törmää siihen, mutta ennen kaikkea myös siksi, että nämä on nämä kaksi alaa, joiden parissa se avoimuus on ollut hirveän harvinaista. Ja tämä oli niin kuin se ennakko-oletus. Ja viime vuonna tehtiin tutkijakysely. Tietoarkisto lähetti tutkijoille, nämä niiden uusien alojen tutkijoille kysely, jossa kyseltiin heidän tietojaan avoimesta tieteestä, asenteita ja kuinka paljon ylipäätään tutkimusryhmät avaavat aineistojaan. Kyselyn vastausprosentti oli vain 14. Se ehkä jo kertoo siitä, no okei, muutenkin kyselyihin vastaa nykyään pienempi osuus, mutta että tuo 14 on siitä huolimatta pieni. Että se varmaan kertoo siitä, että se ei kuitenkaan näillä aloilla ole kovin kiinnostava vielä. Ja todennäköisesti tämä 14 on sitten tietenkin myös aika poikkeava otos tästä joukosta, kenelle se lähetettiin. Ne on todennäköisesti hyvinkin paljon kiinnostuneempia kuin keskivertohumanisti. Ja no, lyhyesti, aineistojen jakaminen tutkijoiden kesken on tavallista.
tämäkin oli ennakkoon tiedossa. Ja tämä myös tämä tulos, että vaikka todennäköisesti nämä vastanneet oli nyt näitä enemmän kiinnostuneita aiheesta, niin siitä huolimatta erityiseen data-arkistoon piti tämmöistä käytäntöä, että talletetaan erityiseen data-arkistoon aineistot, niin piti alallaan yleisenä käytäntönä vain 4%. Oman yliopiston tai tutkimuslaitoksen niin kuin tasolla arkistoimista niin kuin piti yleisenä käytäntönä vain 25%. Se on todella vähäistä tietyillä aloilla. Siinä on kovasti tekemistä, että saadaan heillekin sitä tietoa eteenpäin. Sitten vähän lisää tietoarkistosta. Eli tietoarkisto ottaa vastaan sähköisiä aineistoja. Me pystytään ottamaan, ja meidän eri niin kuin tavallaan osaamisalueet on kyselyaineistot, sitten vaikka mittauksista saatavat tulokset, kun ne on datamatriisissa sähköisessä muodossa. Meille käy haastattelut, kunhan ne on litteroituja. Kuvia otetaan vastaan. Et meillä tulee kuvien suhteen sitten semmoinen rajoitus, että meillä ei ole ihan mahdottoman suuria säilytyskapasiteetteja. Eli niiden kanssa me joudutaan valitettavasti rajoittamaan aika paljon. Mutta tieteenalan rajoituksia ei ole. Et vaikka puhutaan, että me ollaan oltu yhteiskuntatieteellinen tietoarkisto, ja valitettavasti me emme saaneet lupaa vielä englanninkielistä nimeä muuttaa, että meidän englanninkielinen nimi on edelleen Social Science Data Archive. Niin, ja sitten vaikka meillä on projekti tähän terveys- ja humanisteille, niin ei tarkoita sitä, että me palvelemme vaan heitä, vaan kaikki aineistot, jotka muuten vaan sopii meille, niin on tervetulleita. Me toimimme yhteistyössä muiden toimijoiden kanssa. Jos on esimerkiksi, voi olla tilanne, että tutkimusryhmällä on videokuvauksia, mutta samalla näistä ihmisistä on muuta tietoa kerättynä, niin se on tehty niin, että sitten osa aineistosta on mennyt kielipankkiin ja osa on tullut meille. Sitten ne datat ja kuvailut linkataan toisiinsa, että ne, jotka löytää dataa, niin löytää, että tätä on muuallakin, mitä kaikkea siitä projektista tai siitä tutkittavien joukosta on saatavilla. Biologiset näytteet kuuluu biopankkeihin, ja sitten on kaikki kuvantamiset, oli ne sitten lääketieteen kuvantamiset tai oli ne sitten jotakin tekniikan alojen kuvia tai monen muuta, niin niistä itse asiassa on nyt vähän kysymysmerkki sitten, että onko meillä itse asiassa Suomessa olemassa paikkaa, johon niitä semmoisia isoja paljon tilaa vieviä tiedostoja voisi laittaa. Kansainvälisiä arkistoja on, mutta lähtökohdiltaan suositeltaisiin tietenkin, että suomalainen data pysyisi Suomessa. Se olisi aina tietenkin hyvä lähtökohta, että täällä olisi paikka, mihin niitä laittaa. Sitten viittaan Iidaan, mutta tässä tapauksessa itse asiassa, kun puhutaan arkistosta, niin taitaisi olla avaa se oikea vai? No, Iida ja Etsi yhteistyössä sen arkistotoiminnallisuuden. Meillä on data ja me tarvitaan. Aivan. Aivan. Meillähän on tietoarkistossa tavallaan, meille tulee yleensä se aineisto siinä vaiheessa, kun tutkijaryhmä ei enää itse sitä tarvitse, eikä halua sitä olla ojentamassa muille tutkijoille. Me hoidamme sen tutkijoiden puolella, että teillä niin kuin se Iida ja Etsin sitten hoitaa tämän. Joo, aivan. Ja tuosta olikin puhetta, ja hän on itsekin esitellyt itsensä yhteyshenkilönä tänne puolelle, Kaisa. Ja sitten lisäksi, jos on kysymys tosiaan ihmisiä koskevasta tutkimuksesta, niin meillä on tällä hetkellä aika tiukka kanta tietosuojavaltuutetulla, että mitä aineistoja voidaan arkistoida. Jos aineisto arkistoitaan täysin anonymisointuna, peruuttamattomasti anonymisoituna, kirjoitusvirheen kerran anonymistoituna näköjään, niin se voidaan arkistoida ja antaa jatkokäyttöön vapaasti. Sitten on vain kysymys siitä, että kenelle tutkija sen haluaa luovuttaa. Mutta jos siihen aineistoon jää henkilötietoja, niin tämänhetkinen tulkinta on, että sitä aineistoa ei voida arkistoida, mutta sitä voidaan
saattaa jatkokäyttöön, mikäli tutkittavilta on suostumuksessa pyydetty lupa. Ja sitten vielä niinkin tarkasti, että se suostumus täytyy olla johonkin tiettyyn aiheeseen. Sitä ei voi antaa yleisesti jatkokäyttöön. Siihen liittyy sitten vuonna 2018 voimaan tuleva EU:n yleinen tietosuoja-asetus ja sen tulkinta, että miten siellä tietosuoja-asetusta Suomessa tullaan lopullisesti tulkittamaan, että kuinka, missä määrin pystytään antamaan aineistoja jatkokäyttöön, minkälainen, jossakin on esitetty esimerkiksi ajatusta siinä, että kunhan tutkittavien tietosuojasta huolehditaan hyvin, niin se voisi olla se jatkokäyttö vähän laajempaa, mutta sen näkee sitten, kun ne lopulliset tulkinnat tulee. Mitä uutta sieltä tuli on, että siinä tietosuoja-asetuksessa, mistä me nyt jo tiedetään, niin esimerkiksi kaikki geeneihin liittyvä tieto luokitellaan arkaluonteiseksi tiedoksi. Ja sitten samalla korostuu se, että sitä sovelletaan vain elossa oleviin henkilöihin. Kuolleisiin tietosuojalaki ei enää koske. Tämä tulkinta on myös tällä hetkellä vähän erilainen. Tietoarkistossa tosiaan arkistonimen mukaisesti meillä arkistoidaan aineistoja ja luovutetaan jatkokäyttöön. Meillä on pitkäaikaissäilytys, eli tarkoittaa sitä, että kun meille luovutetaan data, niin se säilyy, tietoarkisto pitää huolen, että se on vielä käyttökunnossa 100 vuoden päästäkin. Tarkoittaa sitä, että meillä aktiivisesti ensinnäkin tallennetaan sellaiseen muotoon, joka ei ole mistään tietystä lisenssistä ohjelmistosta riippuvainen, mutta että kuinka kovaa vauhtia tietokoneet kehittyy, niin välttämättä joku standardi tekstitiedosto, joka tällä hetkellä aukeaa kaikilla ohjelmilla lähes, niin ei välttämättä teekään sitä. Et sitten siinä vaiheessa, kun joku muoto lakkaa toimimasta tai tulee tilalle parempi, niin tietoarkiston väki konvergoine. Sitten kun se aineisto on saatu pitkäaikaissäilytettävän muotoon, se kuvaillaan tutkijan puolessa, siitä muodostetaan metadata. Se anonymisoidaan tarvittaessa. Yleensä tutkija anonymisoi sen osaksi itse ja anonymisoi ja tietoarkisto sen tarkistaa. Sitten meillä on AILA-aineistoportaali, johon se on niin kuin vähän vastaava kuin ETSIN, mutta vähän monipuolisempi myös. Eli AILAssa pääsee lukemaan kuvailuja ja sieltä myös saa sitten aineistoja käyttöön. Mä kohta näytän tarkemmin. Lisäksi meillä on tietopalvelu, joka on varsin kysytty kanssa. Meillä on aineistonhallinnan käsikirja verkossa, jossa löytyy monipuolisesti ja yksityiskohtaisesti tietoa. Ja sitten lisäksi meillä tulee puheluita ja ihmiset laittaa sähköpostia ja kyselee yksittäisiä aineistoja ja tutkimusryhmien asioita koskevia tietoja. Ja sitten tässä vaiheessa mä liitin tähän. Tämä oli itse asiassa, tämä kuva oli vahingossa tässä esitelmän osana, mutta jätin, että tutkimusaineistolle on olemassa tätä nykyä hyviä pitkäaikaissäilytyspaikkoja, ja mä kovasti toivoisin, että lasten tämmöisille taiteellisille tuotoksille olisi myös, että meillä Kuopus rakastaa tehdä pehmoleluja, ja ne on isoja, ja mihin ne mahtuu? Palveluportaali AILA tai aineistoportaali on, missä tosiaan meillä on ne aineistokuvailut ja josta aineistoja saa käyttöönsä. Sinne on, AILA on kehuttu kovasti helppokäyttöisenä ja sitä se on, mitä itsekin kun tulin taloon ja ensimmäistä kertaa rupesin sitä käyttämään, niin siihen ei mitään ohjeita kyllä ole tarvinnut. Sen saa saman tien toimimaan. Mutta kuitenkin lyhyesti tässä näytän sitä. Eli yksinkertaisesti vaan voi mennä joko ylhäältä aineistoon tai tästä klikata tätä palveluportaali AILAa, jolloin se vie AILAn pääsivulle, josta pääsee kirjautumaan. Ja kirjautuminen tapahtuu hakatunnuksilla. Kaikilla korkeakouluopiskelijoilla on hakatunnukset ja tutkijoilla. Sitten jos on tutkimuslaitoksen
jäsen, joka ei ole tässä hakajärjestelmässä, niin sitten voi olla, että joudutaan henkilökohtaisesti katsomaan että, ja todentamaan, että se on tutkimuslaitoksen jäsen ja sitä kautta voidaan lisätä. Tämä on yksinkertainen, tämä valitaan vain oikea organisaatio listasta. Tämä on vähän liian viisas se, kun olen kerran kirjautunut sinne Tampereen yliopistolle, niin se ei anna minulle enää semmoista tyhjää plankkia, vaan se aina olettaa, että olen Tampereen yliopiston henkilökuntaa. Mutta tuolta oikean paikan valittamalla ja antamalla tiedot, niin pääsee sitten tänne takaisin Ailan pääsivulle, josta voi valita aineistoluettelon, josta löytyy sitten jo aineistot. Aineistoja voidaan myös hakea. Täällä kerrotaan saatavuudesta. A on semmoinen, joka on vapaasti käytettävissä. Niitä on aika vähän, mutta on kuitenkin. Sitten B on tutkimukseen, opetukseen, opiskeluun. C-luokka on tutkimukseen ja ylempiin opinnäytteisiin. Ja D on ainoa, jota ei saa suoraan käyttöönsä. Et siinä joudutaan hakemaan tutkijalta lupaa tai luovuttajalta lupaa. Sitten jos tuota valitsee vaikka tuon ISSP:n aineiston työorientaatiot ja aukaisee, niin täältä löytyy todella tarkasti kuvailu, mitä se data pitää sisällään. Se sisältää kaiken tiedon, mitä siihen aineiston käyttämiseen tarkoitetaan. Mihin se on kerätty, kuka sen on tehnyt, minkälaisia muuttujia siellä on. Meillä on jopa muuttujista jakaumat, että näkee suoraan, pystyy katsomaan, että jos haluaa vaikka naisista saada tietoa, niin menee muuttujakohtaan ja katsoo sukupuolen jakauman, että onko siellä riittävästi naisia tähän tarkoitukseen. Jos on oikein pieni aineisto, jos on kolmen naista, niin voi hypätä seuraavaan. Sitten samaten tänne tuodaan, jos aineistosta on tehty julkaisuja, niin se ne laitetaan. Ja sitten yksinkertaisesti, jos katsoo, että se aineisto on sopiva tutkimukseen, niin painaa lataa aineisto täältä. Siihen täytyy täyttää, että mitä tarkoitusta varten ja hyväksyä käyttöehdot, että sitä ei saa antaa muualle. Ja kun on hyväksynyt käyttöehdot ja antanut lyhyen kuvauksen tutkimuksesta, niin se tulee ihan saman tien sitten se aineisto käyttöön jo. Sitten toinen meidän paljon käytetty palvelu on tosiaan tämä aineistonhallinnan käsikirja, jossa on, vaikka se puhuu aineistonhallinnan käsikirjasta, niin kyllä se on ihan koko tämän tutkimusprosessin käsikirja. Eli lähdetään ihan alusta asti. Toki aineistonhallinnan suunnittelusta, sitten on sopimuksista ja oikeuksista, mitä olisi syytä sopia, miten tutkittavia on informoitava, minkälaisia tiedostoformaatteja kannattaa käyttää ja niin edelleen. Siellä kerrotaan myös tunnisteellisuudesta, anonymisoinnista, lainsäädännöstä, fyysisestä säilytyksestä, varmuuskopioinnista. Sitten siellä on myös malliesimerkkejä ja sanastoja. Sen jälkeen, kun me ollaan päivitetty tätä käsikirjaa ja saatu sinne, toki tieto muuttuu koko ajan, että sitä joudutaan jatkuvasti päivittämään, kun joku asia muuttuu. Mutta että siitä lähtien, kun me ollaan saatu tämä kaikki osiot kunnolla kuvailtua, niin kovasti on meiltä ainakin nyt vähentynyt tietopyynnöt, siis ihan sähköpostitse lähestetyt kysymykset. Että ilmeisesti tämä on koettu aika hyväksi ja aika moni siihen viittaakin, että mä jo kävin sieltä lukemassakin. Tämmöinen on tietoarkisto. Kiitoksia. Sitten saisi taas kysyä kimurantteja kysymyksiä. Ihan hiljaista. Anna-Leena, onko sulla itselläsi tutkijatausta? Joo, kyllä. Mä oon ollut koko työurani tutkijana. Paitsi tämän viimeisen puolitoista vuotta. No niin. Ootko sä avannut sun aineistoja? Viimeisimmästä projektista kyllä. Että itse asiassa mun aikaisemmat projektit on tosi paljon perustunut näihin isoihin kohortteihin, jotka on itse asiassa onkin avoimessa käytössä. Että niitä saa muutkin kuin alkuperäinen tutkimusryhmä. Olen ollut Terveys 2000 ja Pohjois-Suomen syntymäkohorttien kanssa paljon tekemisissä. Mutta viimeisin aineisto, mitä olen tehnyt yhdessä sen aineiston keräjän väitöskirjatutkijan kanssa, niin se on mulla tällä hetkellä niin kuin parhaillaan arkistointiprosessissa.
Ja just niin kuin puhutaan paljon siitä, että miten arkaan luontaista tietoa ei voi arkistoida, niin se riippuu ihan siitä, että pystytäänkö se anonymisoimaan. Se aineisto, mikä mulla on ja meillä on, se, siinä on työssäkäyvien jalkojen pituusero ja vaikutukset sairaspoissaoloihin. Siinä kysytään aika henkilökohtaisia asioita, mutta se onneksi se aineisto on semmoinen, että se pystytään anonymisoimaan ja sieltä pystytään poistamaan se tietoturvariski, mikä sitten ja paljastumisen riski, mikä sillä niille osallistujille on. Ja se on nyt työtilanne, vaan tahtoo olla kiireinen, kunhan ehtisi tehdä sen arkistointiprosessin. No mä kysyn sitten vielä sen verran, että nyt kun on tämä TTY:llä, niin osaatko sanoa, minkä tyyppistä aineistoa täältä mahdollisesti voitaisiin tietoarkistoon tallentaa? No, tämä on sinänsä vaikea kysymys, koska minulla ei ole kauhean hyvää käsitystä, minkälaista aineistoa täällä on. Eli siis, jos se ei ole liian suurta, eli tyyliin siellä ei ole jotakin teknistä menetelmää kuvattu videonauhalle ja se on ihan kauhean iso ja se on sähköisessä muodossa, niin se meillä kyllä sopii. Että mielelläni itse asiassa kuulisin esimerkkejä, että minkä tyyppisiä aineistoja täällä on. Selvä. Jos ei ole kysymyksiä, niin... Siitä anonymisoimisesta sen verran, että jos tutkija tekee itse sen anonymisoinnin, niin tarkistetaanko sillä tietoarkistossa sitten vielä, että se on niin kuin tehty asiallisesti? Kyllä. Okay. Anonymisointi ei ole mikään helppo prosessi. Ja se, en itse esimerkiksi uskaltaisi mennä anonymisoimaan ja julkaisoimaan, että meillä on huomattavasti kokeneempia, jotka tekee sitä prosessia. Että he osaa katsoa sen, koska siinä pitää ottaa niin paljon huomioon, että ei tietoja yhdistelemällä saa epäsuorasti tunnistettua ihmisiä. Ja sen takia me mielellään palvellaan ja katsotaan se loppuun ja autetaan siinä anonymisoinnissa, että se varmasti tulee tehtyä oikein. Kiitos.